Sitten jatko-osa. Me jäimme toisessa videossa tähän ton, tön sanaan, mutta vielä on lisää tar, tär sanat. Ja niin kuin huomaat, niin täällä on myös konsonantti lopussa, mikä tarkoittaa sitä, että tässä on negatiivinen konsonanttivaihtelu. Perusmuoto ja partitiivi on yksi T ja kaikissa muissa muodoissa on tupla T. Mitä tapahtuu sanalle? Siellä on tämä tar, tär. Sinne tulee ekstra E täällä vartalossa. Partitiivi on helppo. Siellä on konsonantti lopussa, tulee ta, tä, tässä tapauksessa tytärtä, mutta sisarta, kuningatarta. Ja sitten mihin, tulee yksi ekstra e, ja sitten se mihin, rakastuin tyttäreen. Vaikka minulla on kaksi tytärtä, minä rakastuin kuninkaan tyttäreen. Menen sinun tyttären kanssa kauppaan. Sinun tyttäressä on flunssa ja pidän paljon sinun tyttärestä. Ihan sama sisar, sisareen, sisaren, sisaressa, sisaresta. Nämä ovat niitä vähän vaikeampia uusia sanatyyppejä, joista sulla on tuolla treeneissä sitten työtä. Täällä on koko sanatyyppilista. Siellä on kaikki sanatyypit ja löytyy myöskin. Täällä on nämä ihan tavalliset sanatyypit ja sä näet aina konsonantin, miten se muuttuu, jos sillä on konsonantti. Ja täällä numero 9 on tämä tytär, sisar. Sanatyyppi. Ja sitten numero 11 on in. Numero 13 on in, mutta tämä on tämä lämmin. Eli tämä on se spesiaali lämmin tai hapan on samanlaisia. Se on ihan oma kategoriansa. 11 on instrumentti. Ja sitten tämä numero 13, minusta vähän turha sanatyyppi myös, se on niin pieni, kun ei ole kuin pari sanaa. Ja sitten numero 16 ja 17 näyttää siltä, että ne ovat vähän samanlaiset, mutta ei ole. Usein täällä numero 16 on konsonantti plus os, us, ys. Ja sinne sisälle tulee se kse. Vastaukset, kiitokset, kysymykset, rakennukset. Ja numero 17 on se meidän abstrakti sana. Siellä on tavallisesti vokaali ennen sitä us-ys. Ja idea ei ole konkreettinen. No joku voi kysyä, onko kiitos konkreettinen. No niin. Se erottaminen on joskus vaikeaa. Se kiitos voi laskea 1, kiitos 2, 3, 4, mutta totta kai, miten me ajattelemme sitä. Mikä sana kuuluu tähän kategoriaan 17, niin on joskus vähän vaikea tietää, mutta ne kaikki ovat abstrakteja sanoja ja usein vokaali ennen sitä us-ys. Silloin, jos on tämän sanaryhmän sana, siellä on monta vartaloa. Voi olla de, te. Ja sitten monikossa tulee vielä toi ksi. Eli nämä pikkusen ovat samanlaisia, mutta sitten niissä yksikössä on eroa. Numero 14 on ton, tön sanaryhmä ja se on aika selkeä. Negatiivinen, ei ole työtä, ei ole rahaa, rahaton, työtön, äiditön, koditon ja niin edelleen.
tästä listasta sä löydät myös kaikki muut sanatyypit, mallit niihin. Numero 23. Nut, nyt, väsynyt, kyllästynyt, yllättynyt. Tulee tämä nee sinne sanan sisälle. Ja vielä lopuksi täällä on MPI ja IN. Millainen? Suuri, suurempi, suurin. Pieni, pienempi, pienin. Nekin voivat olla, tai voimme ajatella, että ne ovat oma sanatyyppi. Me katsoimme ryhmän kanssa yhdessä nämä kaksi treeniä ja sitten olemme vähän aloittaneet treenata vielä lisää, mutta sä voisit nyt aamupäivän aikana tehdä tämän treenin loppuun ja sitten jos siellä on vielä sellaisia treenejä, mitä sä et ole tehnyt, esimerkiksi tämä abstraktisanat ja kassanat on ihan hyvä treeni. Täällä, jos sulla on joku alkusana, sun täytyisi tehdä tästä uusyys-sana. Nuortua on verbi. Siitä voi tehdä nuoruus, ystävällinen, ystävällisyys, itsenäistyä, itsenäisyys, työtön, työttömyys. Ja sitten sä teet lauseen. Nuoruus on ihanaa aikaa. Ystävällisyys on tärkeää. Itsenäisyys merkitsee paljon pienelle maalle. Työttömyys ei ole aina hauskaa. Rikkaus on jollekin tärkeää. Rakkaus on ihanaa. Ystävällisyys, no se tulikin jo. Köyhyys, kauneus, terveys, raskaus, laiskottelu, äitiys, mukavuus, lapsuus, isyys, nuoruus. Täällä on myös toinen sana. Ryhmä. Kas, käs. Se on aika tavallinen. Suomen kielessä voit tehdä tosi monesta sanasta millainen sanan niin, että sä lisäät sinne loppuun kas, käs. Esimerkiksi maku plus kas tulee maukas. Millaista intialainen ruoka on? Se on tosi maukasta. Koko tulee kookas. Vitsi, vitsikäs. Tyyli, tyylikäs. Nuori, nuorekas. Ääni, äänekäs. Äly, älykäs. Halu, halukas. Teho, tehokas. Varat eli rahat. Varakas on sama kuin rikas. Kyvykäs, nenäkäs, mehukas, värikäs, pelokas, lahjakas, tarmokas. Kaikki ovat sellaisia, jolla on paljon tätä pääsanan ideaa. Maukas ruoka on ruoka, jossa on paljon makua. Kookas on joku henkilö, esimerkiksi persona, jolla on paljon kokoa. Hän on suuri kokoinen, hän on iso. Kookas. Vitsi, huumori. Vitsikäs on sama humoristinen. Tyyli, tyylikäs, paljon tyyliä, muodikas, tyylikäs ja niin edelleen. Tee lauseita tästä. Täällä on toinen samanlainen harjoitus, me teimme yhdessä. Rakkaus, vastaus. Täällä on lisää sanoja, jotka tarkoittavat
sitä samaa. Sä voit tehdä tästä lisää lauseita. Siellä on esimerkkejä. Ja vielä yksi treeni, jos se aukeaa minulla. Täällä on aina joku sana ja sun täytyy tehdä lause valmiiksi. Esimerkiksi minä käyn uudessa talossa. Käydä missä? Ja sanatyyppi uusi. Vesi vedessä, käsi kädessä, uusi uudessa talossa. Minä käyn pieni. I pois tulee E pienessä. Kauppa, kaupassa. PP tulee P. Kaunis, S menee pois. Kauniissa, Suomi. I pois tulee E. Kauniissa, Suomessa. Eräs, S menee pois. Tupla Ä. Minä käyn eräässä. Tehdas, D tulee T. S menee pois, tulee A. Eräässä tehtaassa. Minä käyn matalassa huoneessa, tupla E, koska E lopussa. Saastunut järvi, nut, ne. Minä käyn saastuneessa, järvi, I pois tulee E, järvessä. Lämpimässä meressä, MM tulee MP, N pois tulee mä. Lämpimässä meri, I pois tulee E. Lämpimässä meressä. Katottomassa baarissa, sinisessä veneessä, monessa liikkeessä ja niin edelleen. Minä tulen mistä? Tulen uudesta talosta. Tulen pienestä kaupasta. Siellä on samat sanat. Minä menen. Mennä mihin? Menen uuteen taloon, pieneen kauppaan, kauniiseen Suomeen. Minä pidän mistä? Pidän tummasta oluesta. Pidän thaimaalaisesta ruuasta. Komene pois. Ruuasta, kevyestä, tee pois, kirjallisuudesta, abstrakti sana. Pidän omasta tyttärestä, pidän yrittelijästä, opiskelijasta. Vielä minä juon, mitä? Juon tummaa olutta, juon rasvatonta maitoa, syön thaimaalaista ruokaa, makeaa leivosta. Ja vielä kaikki plus T-monikko. Kaikki pienet pankit, kaikki lumettomat kuukaudet, kaikki kalliit puhelimet. Ja vielä on lauseita. Vihaan hirveästi tuota mustaa kissaa. Rakastan sitä hassua miestä. Nämä ovat tuttuja lauseita, mutta koskaan et treenaa näitä tarpeeksi paljon. Tai sitten kun kaikki sujuu hyvin, niin sitten on tarpeeksi paljon treeniä. Tee niin monta treeniä kuin ehdit ja sitten kontrolloi ne.